Ja nythän tässä kohtaa on jo yleistä tietoa se, että noin niin kuin lähetemäärät transtutkimuksiin on aivan räjähtänyt käsiin viime vuosina. Ja nimenomaan nyt niin kuin nuorten osuus on siis kuinka monikertaistunut. Siis mä luin just tänään jonkun tilaston, jossa sanottiin, että oliko se nyt 2011 vuonna oli 2 alaikäistä, jotka hakeutui transtutkimuksiin. 2. Sitten olikohan se niin, että meni vuosi vai 2, niin sitten niitä olikin jo 23. Eli se oli niin kuin 10-kertaistunut se määrä siis ihan parissa vuodessa. Ja sitten meni pari vuotta, niin sitten niitä olikin jo niin kuin 200. Eli se oli taas 10-kertaistunut se määrä. Ja sitten meni pari vuotta, niin sitten niitä olikin jo taas 500. Eli sitten se oli taas 10-kertaistunut se määrä. Ja nyt puhutaan siis Suomesta. Eli niin kuin siis ihan jossain... Niin kuin, nyt kun mulla ei ole sitä tilastoa tässä nenän eessä, niin nyt en siis pysty tarkkoja vuosilukuja sanomaan, mutta siis ihan niin kuin muutamassa vuodessa niin nämä on aivan räjähtänyt käsiin nämä niin kuin nuorten transtutkimuksiin hakeutumiset. Ja tyttöjä oli Suomessa, siis mikähän se prosenttimäärä oli, mitä tyttöjä on, siis reilusti enemmän kuin poikia. Eli niin kuin ihan tällai viimeisen 5 vuoden aikana niin tyttöjen transsukupuolisiksi identifioituminen on niin kuin aivan, ne määrät on aivan räjähtänyt. Ja sitten nyt tässä luentomuistiossa, jota mä nyt muistelen tässä, jota mä siis en löytänyt, kun mä yritin sitä mun tiedostoistani hakea, niin siinä taas sitten käytiin läpi nyt 90-luvulta peräisin olevia tilastoja. Ja transpolille on vielä 80- ja 90-luvulla hakeutunut niin kuin äärimmäisen vähän ihmisiä. Ja ne oli melkein kaikki aikuisia miehiä. Eli niin kuin nyt ero tähän niin kuin nykyiseen tilanteeseen verrattuna on se, että potilaita hakeutuu niin kuin transpolin hoitoon vaan niin kuin parikymmentä per vuosi. Ja mitähän niitä nyt sinne nykyään hakeutuu? Siis puhutaanko jo parista tuhannesta jopa nykyään? Siis nyt mä muistan, että te varmaan löydätte nämä ihan googlaamalla itse, että kuinka paljon on... Niin kuin transpolille hakeutuvia niin kuin potilaita yhteensä per vuosi. Siis puhutaan nyt varmaan siis tuhannesta ainakin. Ja vielä parikymmentä vuotta sitten niitä saattoi olla tyyliin joku siis 15-20 kappaletta per vuosi. Ja ne oli erittäin tyypillisesti aikuisia miehiä, jotka oli jo eläneet siinä niin kuin naisroolissa jo niin kuin pari vuotta. Eli niin kuin ne eli niin kuin normaali elämänsä niin kuin naisina. Eli ne niin kuin esiintyi elämässään naisina. Vaikka ne ei ollut käynyt mitään niin kuin varsinaisia hoitoja läpi. Ja sitten jossakin kohtaa ne sit vaan niin kuin hakeutui sinne transpolille, koska ne niin kuin ajatteli, että heille on niin kuin nyt täysin selvää, että he niin kuin haluaa niin kuin tämän naisen niin kuin sosiaalisessa roolissa tai naiseksi pukeutumisen lisäksi niin kuin saada myös ne lääketieteelliset transhoidot. Eli ne halusivat niin kuin näihin kirurgisiin toimenpiteisiin, missä heille sit niin kuin muokataan naisen sukuelintä muistuttavat elimet, ja että ne saa estrogeenihoitoa ja rinnat kasvattaa ja kaikkea tällaista. Eli niin kuin ne niin kuin eli jo naisina tai niin kuin naisiksi pukeutuneina, vaikka ne ei ollut niin kuin käynyt mitään kehollisia hoitoja läpi. Ja ne oli saattanut tehdä tätä jo monta vuotta siinä kohtaa, kun ne niin kuin vasta hakeutui sinne transpolille hoitoon. Kun taas nykyään on niin kuin nimenomaan teinityttöjä tosi paljon, siis eli ei ole edes aikuisia naisia, vaan teinityttöjä, siis alaikäisiä, jopa siis yläasteikäisiä, ketkä on sitä mieltä, että he on trans ja heidän nyt täytyy saada hoitoja, ja sit ne hakeutuu niinku transtutkimuksiin. Siis alaikäisinä ja tyttöjä. Ja siellä on tosi nuoria tyyppejä, kun aiemmin ne on tosiaan ollut aikuisia miehiä. Näillä nuorilla tytöillä on sit tosi paljon niinku mielenterveysongelmia. Mä oon edellisillä striimeillä ja edellisillä videoilla myös puhunut siitä, että on siis olemassa tiettyjä mielenterveysongelmia, jotka näyttäisi erittäin voimakkaasti korreloivan transkokemuksen kanssa. Mitä mä nyt tässä olen aiemminkin maininnut, niin niitä on esimerkiksi autismin kirjo, eli siis Asperger tai autismi, homoseksuaalisuus, joka siis ei ole mielenterveyshäiriö, mutta mä nyt
nostan sen tässä esiin, koska se on hälyttävää, miten paljon niin kuin, transhoitoihin hakeutuvista tytöistä varsinkin on lesboja, mutta siis myös pojista, mutta nyt erityisesti nyt tytöistä lesbot näyttäisi olevan niin kuin yliedustettuina siellä. Sitten on, dissosiaatiohäiriö. Sitten on B-klusterin persoonallisuushäiriöt, aivan erityisesti rajatilapersona, eli siis epävakaa persoonallisuushäiriö, borderline personality disorder, ja bipolar, eli toi kaksisuuntainen mielialahäiriö. Ja joillakin ihmisillä on nämä kaikki yhtä aikaa. Eli se on ihan järkyttävä cocktail, se on aivan järkyttävä olotila. Ihminen, kuka on näin sairas, niin se ei tee hänen päätöksiä niin kuin täydessä ymmärryksessä. Eli nyt niin kuin meille hakeutuu transhoitoihin alaikäisiä tyttöjä, keillä on nähtävissä tämmöistä oirehdintaa, kun aiemmin ne on ollut aikuisia miehiä. Mutta niiden miesten mielenterveysongelmista mulla ei nyt ole tässä mitään tilastoa. Eli sitä mä en tiedä, että onko transpoli tilastoinut heillä jotakin niin kun, mielenterveysjuttuja. Et siitä mulla ei nyt ole niin kun, Suomesta tilastoa. Mä muistan lukeneeni tästä ulkomailta jotain tilastoja, mutta Suomesta mä en muista nähneeni. Ja silloin vielä 10 ja varsinkin 20 vuotta sitten tai sitä ennen, niin tämä transsukupuolisuus on ollut semmoinen aihe, josta ei ole niin kuin, puhuttu yhteiskunnassa tosiaankaan mitenkään paljon. Eli se on ollut semmoinen niin kuin, pikkuporukan pikkujuttu tuolla jossain. Kun taas nykyään niin kuin, trans on kaikkialla, niin kuin mitä tuossa tämän striimin alussa puhuttiin siitä, että enää yliopistossakaan ei saa semmoisessa niin kuin neutraalissa kontekstissa sanoa, että miehillä ei ole kuukautisia, koska joku transhenkilö saattaa vetää siitä herneet nenukkiin. Eli niin kuin, ja mitä näitä sukupuolineutraaleja vessoja on jo paikassa, ja oppikirjoissa niin kuin transsukupuolisuus joka paikassa, ja niin kuin porukkaa niin kuin ihan indoktrinoidaan tämmöiseen niin kuin gender-ideologiaan. Siis gender-ideologia on semmoinen, mistä voisin pitää niin kuin kokonaan oman striimin, joten sitä mä en nyt lähde tässä perustelemaan. Mutta jos tämä aihe kiinnostaa, niin mun blogissa on tästä juttuja. Mä oon siis aiemminkin saanut ihmisiltä noita niin kuin kuvia heidän omista oppikirjoista. Ja mä oon Twitterissä ja sit mun blogissa jakanut niitä. Eli jos tämä aihe on sulle uusi, niin mene mun blogiin tai mun Twitteriin tai molempiin. Niin siellä on kuvia niin ihan Suomessa käytössä olevista oppikirjoista. Ja siinä niin kuin näkyy erittäin selvästi nyt, että miten tätä niin kuin transasiaa pusketaan nuorille oikein. Ja sitten jos on vähänkään jotain sukupuolensa kanssa kipuilevia ihmisiä tai sitten jotain niin kuin sukupuoliepätyypillistä käytöstä osoittavia nuoria, niin nyt niin kuin tyyli eka asia, mitä niille ehdotetaan, on, että hei, et ehkä sä ootkin trans. Ja sitten ne menee sekaisin tuosta. Ja taas aiemmin, niin kuin tämä transsukupuolisuus on ollut niin kuin, et ihmiset ei ole tyyliin välttämättä ikinä kuullutkaan koko aiheesta. Ja mä oon siis koko sen ajan, kun mitä mun blogi on ollut pystyssä, niin mä oon tasaisin väliajoin saanut viestejä semmoisilta pikkasen vanhemmilta lukijoilta, jotka siis on joko mun ikäisiä tai vanhempia. Eli he on niin kuin nyt joko melkein keski-ikäisiä tai keski-ikäisiä. Ja hän on sanonut, että heillä on saattanut olla niin kuin hirveä sukupuoliristiriita joskus nuorena, mutta he kasvoi siitä kokonaan yli, ihan, niin kuin, ihan ajan kanssa. Ja mä oon nyt sitten tässä pienen pääni sisällä mietiskellyt näitä asioita, niin mä oon laskenut 1+1, että kaikkina aikoina on ollut yllättävän paljonkin semmoisia ihmisiä, ketkä on kipuilu heidän sukupuolensa kanssa siis jopa oikeasti paljon. Siis jotkut ne ihmiset, ketkä on kommentoinut mulle, niin he sanoivat, että he kävi terapiassa jopa 10 vuotta tai kauemminkin, niin kuin, avautumassa heidän vaikeasta sukupuoli-identiteetistä tai sukupuoliristiriidasta ja tällaisesta, mutta kukaan ei edes ehdottanut heille, että he vois olla trans. Joten he ei niin kuin, koskaan niin kuin, edes pohtinut, heille ei niin kuin, koskaan käynyt edes mielessä, että he vois olla trans. Joten he ei niin kuin, tarttunut siihen selitykseen koskaan. Joten sitten he löysi niin kuin, keinoja käsitellä sitä heidän ahdistusta jostakin ihan täysin toisesta näkökulmasta kuin siitä, että he olisivat trans. Eli he niin kuin säästy siltä trans-ajatukselta kokonaan. Ja sitten koska näin kävi, niin sitten he ei koskaan päätyneet pitämään itseään transsukupuolisena, joten he ei koskaan hakeutunut mihinkään transhoitoihin.
Ja he ihan ajan kanssa sitten pääsi yli tästä heidän sukupuoliristiriidasta. Mutta nykyään sit niinku se niinku transsukupuolisuus on tyyli ensimmäinen asia, jota ihmisille ehdotetaan. Joten sitten he tarttuu siihen selitykseen. Se on myös sellainen juttu, joka mulle kävi. Mulle ainoa selitys, jonka mä koskaan sain mun ongelmiin, oli se, että hei, sä oot trans. Kun taas niinku aiempina aikoina, niin ihmisille ei käynyt edes mielessäkään, että he voisivat olla trans. Joten mun teoria on se, että vielä 20 vuotta sitten transhoitoihin alun perinkin päätyi vain ne kaikkein dysforisimmat yksilöt. Eli ne ihmiset, keiden se dysforia oli kaikkein pahin. Eli niin kuin transpoli alusta niin kuin siis lähtökohtaisesti jo hoiti niitä kaikkein vakavimmin dysforisia yksilöitä. Eli semmoiset niin kuin vähän sukupuolensa kanssa kipuilevat tai jopa hyvin paljonkin sukupuolensa kanssa kipuilevat, ei koskaan niin kuin päätynyt ajattelemaankaan, että he niin kuin voisivat olla trans. Joten sitten transpuolille päätyi nämä, ketkä sitten tyyliin niin kuin arkielämässään sitten pyrki sitten niin kuin elämään siinä vastakkaisen sukupuolen roolissa, ja sitten siis saattoi kokonaan omaksua niin kuin vastakkaisen sukupuolen identiteetin ja nimen, ja he saattoi niin kuin mennä jopa töihinkin niin kuin vastakkaisen sukupuolen yksilönä. Ja sitten vasta siinä kohtaa, kun he oli jo tehnyt näin, niin sitten vasta he niin kuin päätyivät hakeutumaan sinne hoitoihin. Eli niin kuin, vain nämä kaikkein dysforisimmat yksilöt päätyivät ylipäätään hoitoihin. Ja joten transaktivistithan tykkää nyt hirveästi sitten linkkailla, että no kun katujatilastojen mukaan katujia on vain 0,5% tai 3% riippuen tilastosta. Musta tuntuu, että niin kuin mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä pienempää numeroa ne aina tarjoaa. Mun aikaan sanottiin, että 3% transhoitoihin menneistä on katujia, kun taas nykyään musta tuntuu, että 0,5% on sit se niin kuin kaikkein yleisin luku, mitä näkee. Eli se vaan niin kuin madaltuu sen luku koko ajan. Niin, mun teoria on, että nyt näistä kaikkein dysforisimmista yksilöistä on se 3%, jotka katuu. Mutta nyt nykyaikana, kun niin kuin transhoitoihin päätyy ihmisiä, keillä on dissoja, persoonallisuushäiriöitä ja erittäin traumaattinen tausta, sori siitä mun listasta, jonka mä äsken luettelin sormillani, niin PTSD, eli posttraumaattinen stressioireyhtymä, puuttui siitä. Eli oikeasti niitä on 6, niitä erittäin tyypillisiä asioita, mitä transkokemuksesta kärsivillä ihmisillä on. Eli, ja sitten on paljon homoseksuaaleja, on paljon teinityttöjä, ketkä on katsonut liikaa animea, muuten vaan eksyksissä ja sekaisin olevia ihmisiä, niin nyt sitten niin kun ne koittaa selittää itselleen ja muille sen heidän tilansa, ja niin ja myös aspergereja, niin nyt he sitten pyrkii selittämään sen heidän tilansa sillä, että he onkin trans. Ja sitten he obsessoituu nyt siitä ajatuksesta, että he ehdottomasti tarvitsevat transhoitoja, koska muuten he tulee elämään elämänsä, siis loppuelämänsä onnettomina, ja he tekevät itsemurhan. Ja tämä on nyt semmoista retoriikkaa, joka on nyt sitten peräisin näistä niin kuin transsukupuolisuutta käsittelevistä teksteistä, mutta huom, nämä koskevat nyt niitä kaikkein dysforisimpia yksilöitä. Eli niin kuin nyt sitten tämmöiset ihmiset, ketkä vielä 20 vuotta sitten ei olisi ikinä päätyneet pitämään itseään transsukupuolisena, niin nyt nykyaikana he on täysin vakuuttuneita siitä, että he ehdottomasti tarvii kaikki transhoidot tai muuten he tekee elämässä itsemurhan. Niin. Tämän takia mä oon niin huolissani detransitioitujista, koska nyt niitä tulevaisuuden katuja tilastoja ei ole vielä olemassa. Eli tämä nykytilanne, missä Asperger-teinitytöt, ketkä on kokenut jotakin hirvittävän traumaattisia kokemuksia, niin tämä nykytilanne, missä tämmöiset tytöt päätyy menemään transhoitoihin, ei ole edes verrattavissa siihen entisaikojen tilanteeseen, jolloin niin kun, aikuiset miehet, ketkä oli jo eläneet jopa vuosia naisen roolissa, niin päätyi menemään transhoitoihin. Niin nämä kaksi tilannetta
on täysin eri. Näitä ei voi verrata keskenään. Mutta silti nyt näitä niin kuin entisaikojen tilastoja ja tutkimustietoa koitetaan soveltaa tähän uuteen ryhmään, eli dysforisiin teinityttöihin tai ahdistuneisiin teinityttöihin. Ei heitä voi sanoa dysforisiksi, koska mä en oikeasti usko, että kovin monella noilla niin kuin nuorella on se oikea transsukupuolisuuden dysforia. Eli niin kuin se mitä niin kuin nyt transporukka on tehnyt viime vuodet, on se, että he on ottanut vanhoja tilastoja ja soveltanut niitä täysin kritiikittömästi täysin uuteen kohderyhmään. Mutta kun oikeasti nämä asiat ei ole, niin kuin, nämä ei ole verrattavissa. Nämä ei ole niin kuin vertailukelpoisia. Eli sen takia me tarvitaan nyt kokonaan uutta tutkimustietoa, jossa me tutkitaan nyt nimenomaan sitä uutta kohderyhmää, eli sukupuolikipuilevia teinityttöjä. Joten niin kuin, ehkä nyt näistä niin kuin entisaikojen aikuisista, kaikkein dysforisimmista ihmisistä on katujia 3%, mutta oottakaapa, kun kuluu 10 vuotta, kuinka monta prosenttia on nyt näistä hämmentyneistä teinitytöistä sitten katujia? Et niin kuin tämä on niin kuin pelkkää tämmöistä niin kuin loogista päättelykykyä, mitä niin kuin, ja et ihmisen pitää olla aika idiootti, jos ei se niin kuin näe mitään ongelmaa nyt tässä, että me lähdetään niin kuin transhoitamaan tämmöisiä ihmisiä, mitä nykyään lähdetään transhoitamaan. Ja aktivistit tykkää myös usein sanoa, että no kun ne niin kuin transhoidot nyt ehdottomasti auttaa ihmisiä ja ihmiset on niin kuin tyytyväisiä niihin, mutta kun, onko ne pitkällä tähtäimellä tyytyväisiä niihin? Se on erittäin tyypillistä transporukalle, että ne on ihan innoissaan transhoidoista tyyliin joku vuosi tai kolme vuotta näyttää olevan joku semmoinen raja usein, että 3 vuoden jälkeen sitten alkaa ne ongelmat. Mutta 3 ekaa vuotta saattaa olla oikeasti kivaa. Esimerkiksi mullahan siis, mä alkujaan uskoin, että transhoidot oli pelastanut mun hengen. Ja mä niin kuin ihan täysin vakavissani uskoin siihen, että niin kuin mä en olisi selvinnyt ilman transhoitoja. Mutta sitten kului 3 vuotta ja sitten alkoi tulla ongelmia sen 3 vuoden jälkeen. Eli nyt me tarvitaan niin kuin pitkäaikaisseurantaa näihin ihmisiin. Ja mä oon aika varma, että nyt näistä, kun 10 vuotta kuluu, niin siellä on aika monta katuja. Eli niin kuin nämä tämän hetken transporukka, ketkä niin kuin tällä hetkellä nyt hakeutuu niihin hoitoihin tai on aloittanut ne hoidot, niin ne ei ole katujia vielä. Apua, mä melkein kaaduin. Joo, sanotaan uudestaan. Eli niin kuin ne tällä hetkellä transhoitoihin hakeutuvat tai transhoidoissa olevat ihmiset eivät ole katujia vielä. Mutta kuinka moni heistä on katuja 10 vuoden päästä? Niin se on nyt se asia, mistä mä oon tosi huolissani. Ja nyt jos ihmiset oikeasti koittaa tässä lakasta maton alle näitä oikeasti vakavia asioita, joita mä oon mun kanavalla koittanut nostaa esiin, niin silloin ihmisellä ei ole kaikki inkarit kanaatissa. Et silloin niin kun on syytäkin epäillä, että onko niin kuin nyt ihan niin kuin täysipäinen ihminen kyseessä.